Tein diilin kotini lähellä asuvien vampyyrien kanssa. Jos ajat vanhan kaupungintalon ohitse ja käännyt vasemmalle maitotilan kohdalla, joen vieressä, huomaat vanhan sillan, jossa on pystyssä 3 katulampua. Se on se paikka, missä vampyyrit asuvat. Kukaan ei tiedä, milloin he saapuivat sinne alun perin, tai miksi he asuvat siellä. Me vain elämme elämäämme niiden läsnä ollessa, ja saatamme vain toivoa, etteivät he vahingoita meidän rakkaitamme. Nimeni on Violet, ja olen ainoa henkilö, kuka heidät on nähnyt, ja palannut sen jälkeen kotiinkin kertomaan kokemuksistani. Se tapahtui viime kuussa. Isä ja äiti olivat käskeneet minut nukkumaan. Sitten he häipyivät omaan huoneeseensa, tuijottamaan telkkaria. Ilta oli ollut riitelyn täyteinen. Sen jälkeen, kun veljeni James menehtyi auto-onnettomuudessa, olimme riidelleet jatkuvasti. Se oli se menetyksen tuska, joka repi meitä erilleen. Se teki meistä onnettomia. Mutta minä löysin ratkaisun tälle kaikelle. Heti kun vanhempani nukahtivat, rautin ikkunaani. Sitten nappasin reppuni ja laskeuduin alhaalla odottavan polkupyöräni luokse. Sillalle pääsyyn meni noin 2 tuntia. Paikka oli kolkko. Se oli pimeyden ympäröimä, lukuun ottamatta niitä 3 katuvaloa. Nousin pyöräni selästä ja asetin sen nojaamaan kaiteeseen. Tämän jälkeen odotin. Kului noin 5 minuuttia, kunnes rupesin kuulemaan rapinaa. Pieni tuulahdus pöllytti hiuksieni, kun kalpea, yli 180 senttiä pitkä hahmo laskeutui kaiteelle. Sillä oli päällään mustanahkainen trenssitakki. Hahmon korvissa oli samanlaista terävyyttä kuin haltijakorvissa. Tämä hahmo oli nimeltään Pointy Ears. Sinun ei olisi kannattanut tulla tänne, lämminverinen, hän sanoi laskeutuen kaiteelta. Otin repun selästäni ja vedin sieltä esiin valkosipulin kynnen. En vaivautunut tulemaan tänne koko matkaa, vain puhuakseni lakeijalle, sanoin. Missä sinun johtajasi on? Pointy Ears perääntyi taaksepäin. Valkosipulin vahva tuoksu pelotti häntä. Hän tiesi, että olin tosissani. Silloin toinen viileä tuulahdus tarttui meihin. 2 muuta hahmoa saapui. Heillä oli samanlainen asustus kuin ensimmäisellä. Yksi heistä oli riutuneen näköinen. Hän näytti olennolta, joka ei ollut syönyt vuosisatoihin. Toinen heistä taas oli naispuoleinen, tai ainakin oli ollut. Hänellä oli hulmuavat hiukset ja vaaleanpunaisen ruusun sävyiset silmät. Hän oli Rose Eyes. Häntä minä olin tullut tapaamaan. Hän oli vampyyrien johtohahmo. Yritätkö sinä tapattaa itsesi, lämminverinen? Hän sähisi kauniilla, mutta synkällä äänellään. Mitä oikein haluat? Haluan tehdä diilin. Hän hyppäsi alas maahan. 2 muuta lähestyi minua eri suunnista, piirittäen minut. Kuolleet eivät tee kauppoja elävien kanssa. Pitelin valkosipulia edessäni. Vatsaani oli muodostunut solmu pelosta. Ensimmäistä kertaa tunsin itseni epävarmaksi. Mitä minä oikein tein täällä? Koobran nopeudella Rose Eyes nappasi valkosipulin kädestäni. Sitten hän murskasi sen kädessään ja vielä nuolaisi siitä tulleet nesteet sormistaan. Pointy Ears vain nauroi, toljottaessani epäuskoisena. Eihän tässä näin pitänyt käydä. Vampyyrithän pelkäsivät valkosipulia. Eikö niin? Miten sinä oikein? Teidän historian kirjoissanne ei mainita meidän kaltaisia. Rose Eyes sähisi. Jos meidät olisi mainittu niissä,
niin tietäisit, että tunnetut karkotteet eivät toimi meihin. Mikä sinä oikein olet sitten? Hän vain hymyili minulle. Mieleni harhaili kotiini. Kuvittelin vanhempieni odottavan minua kuistilla. Rukoilen minua palaamaan kotiin. Rukoilen toista mahdollisuutta olla uudestaan onnellinen. Kurkotin laukkuuni ja nappasin käteni krusifiksin. Tuolla ei tule tarvetta, Rosais sanoi, kättään heilauttaen. Jäädyin paikoilleni. Krusifiksi ja reppu putosivat. Kaikenlaisia tavaroita putosi siitä, muun muassa siunattua vettä, puinen vaarna ja muuta. Pointy Ears ja riutunut hyppäsivät taaksepäin. He säikähtivät tavaroita, mutta Rosais tutki niistä jokaista uteliaana. Sitten hän tönäisi minut vasten kaidetta. Hänen kasvonsa olivat muutaman sentin päässä omistani. Mitä sinä oikein haluat? Olla kuten te. Hän kallisti päätään uteliaana. Vanhempani vihaavat minua. Me vain riitelemme kaikki päivät. Veljeni on poissa. Kukaan koulussani ei pidä minusta, eikä minulla ole mitään syytä elää, joten huokaisin välissä, tuntien hartioillani painavan taakan kevenevän. Haluan olla kuollut, niin kuin te. Rosais kääntyi kohti riutunutta vampyyriä. Hän vain nuolaisi huuliaan ja sanoi, toteuta hänen toiveensa. Rosais tönäisi minut vasten katuvalaisinta. Hän repäisi takkini auki, ottaen kaulani esiin. Sitten hän irvisti paljastaen hampaansa. Odota, huudahdin häntä katsoen. Sattuuko se? Tietenkin se sattuu. Hänen hampaansa upposivat minuun, repien lihaani. Se oli tuskallista. Polveni pettivät altani koettaessani saada henkeä, mutta pysyin paikoillani. Hänen käsittämättömän otteensa pitäessä minut paikallani. Halusin huutaa, mutta käsi painautui suuni eteen. Se oli Pointy Ears. Hän hiljensi minut. Olin niin peloissani. Pelko täytti kasvoni, tuijottaessani Rosaisin armotonta katsetta. Mutta silti tunsin samanaikaisesti oloni rauhalliseksi. Olin niin uupunut. Halusin vain nukkua. Saisinkin vain nukkua. Kun avasin silmät seuraavan kerran, löysin itseni omasta makuuhuoneestani. Minulla oli edelleen samat vaatteet päälläni. Olin peittoläjän alla. Muistin edellisen illan. Istuin ylös ja kokeilin kaulaani, sormieni koittaessa löytää arpea, mutta en löytänyt sellaista. Nappasin puhelimen käteeni ja tutkin jokaisen sentin kaulastani kameran avulla. En nähnyt merkkejä kamppailusta, kun taas sängyn alla oli reppuni, joka oli täpöä täynnä kaikenlaista sälää. Hemmetti. Tuijotin kelloa. Siinä luki kello 6 aamulla. Kaikki edellisillan tapahtumat olivatkin olleet vain unta. Vilkaisin ikkunasta pihalle. Aurinko oli nousemassa. Vihaamani koulu alkaisi pian. Hyppäsin ylös sängystäni ja kiskaisin verhot sivuun. Ai saakeli! Otin askeleen taaksepäin. Kipu iski kehoni täydellä voimalla. Katsoin alas. Huomasin, että ranteessani oli pieni, palanut alue. Auringon valo oli todellakin satuttanut minua. Suljin verhot. Raskaasti hengittäen, antaen hapen täyttää keuhkoni. Silloin huomasin ensimmäistä kertaa omat silmäni huoneen peilistä. Silmäni olivat nyt ruusunpinkit ja hampaani. Avasin suuni ammolleen ja ne tulivat esiin. Kulmahampaat olivat terävät kuin pirajalla. Rosais oli toteuttanut minun toiveeni. Hän oli antanut minulle uuden elämän. Ei vain vampyyrinä, vaan jonain muuna. Maltoin hädintuskin odottaa tulevaa päivää.
Osa 2. Huhut ovat totta. Älkää menkö vanhalle sillalle pimeällä. Nimeni on Lauren. Jotkut pitävät minua kiusaajana. Mielestäni olen vain ekstra röyhkeä. En minä ole julma. En vain pidä ihmisistä, ketkä ovat minua heikompia. No, kuitenkin. Kerron teille nyt, mitä tapahtui, sillä se muutti minun elämäni. Kaikilla tapahtumilla on yhteys Violetiin, koulumme kummallisimpaan tyttöön. Kaikki alkoi kuukausi sitten. Violet saapui tunnille mustiin jätesäkkeihin kietoutuneena. Sellaisiin isoihin, jotka peittivät hänen kehonsa kokonaan. Niiden lisäksi hänellä oli musta huppari päällään, kasvomaski naamallaan ja aurinkolasit. Mikään osa hänestä ei ollut näkyvissä. Minusta hän muistutti niitä Ebolan kanssa tekemisissä olleita lääkäreitä, ketkä joutuivat käyttämään muovisäkkejä, kun lääkinnälliset varusteet alkoivat käymään tiukille. Me olimme kaikki hämmentyneitä ja pohdimmekin, että mitä helvettiä oli tekeillä. Rouva Kingsley kysyi Violetilta, mitä hänen mielessään liikkui. Kun hän ei vastannut, niin Kingsley lähetti hänet rehtorin pakeille. Tiesin kyllä, että Violet oli vähän erikoinen, mutta mustien roskasäkkien käyttäminen vaatteina oli jotain uutta. Päätin tutkia asiaa, joten muutama minuutti sen jälkeen, kun Violet oli lähtenyt, pyysin päästä vessaan. Pääsin käytävän puoliväliin, kun kuulin jonkun juoksevan. Käännyin kulman taakse, vain nähdäkseni vessan oven avautuvan ja sitten sulkeutuvan. Sieltä kuului sielua raastavaa itkemistä. Tuumin, että Violet oli varmaankin siellä. Itkeminen kävi yhä kovemmaksi. Lähestyessäni minusta alkoi tuntumaan pahalta hänen puolestaan. Violet, sinäkö siellä? Itku lakkasi. Kenkäni napsahtelivat lattiaa vasten, kävellessäni vessakoppien ovien ohitse. Mitä oikein teet täällä, Violet? Mene pois. Vedin puhelimeni esiin. Olin valmis kuvaamaan videon nettiin. En aikonut hukata tätä tilaisuutta. Tulepas pois sieltä, Violet. Jätä minut rauhaan, pyydän. Hänen äänensä kuulosti karhealta, mutta kauniilta. Olin aina pitänyt häntä säälittävänä vinkujana, mutta tällä kertaa hänen äänensä vaikutti musikaaliselta ja mielenkiintoiselta. Tiedän kyllä, että meillä on ollut erimielisyyksiä ja olen ollut ilkeäkin sinulle. Häivy, nyt! Haluan vain auttaa. Kukaan ei voi auttaa minua. En aio häipyä ennen kuin tulet esiin. Kuulin äänen, joka kuuluu, kun muovi hinkkaa itseään vasten. Sitten kuului naksahdus, kun viimeisen kopin ovi avautui. Violet astui esiin. Hänen kasvomaskinsa oli alhaalla, eikä hänellä ollut enää aurinkolaseja. Näin nyt hänen tavattoman kalpeat kasvonsa, mutta eniten yllätyin nähdessäni hänen kauniit, ruusun vaaleanpunaiset silmänsä. Ne olivat upeat. Sinun silmäsi, mutisin. Mikä niitä vaivaa? Hän juoksi ohitseni ja luikahti ulos ovesta pysähtymättä. Hän liikkui niin nopeasti, että minulla ei ollut edes aikaa tajuta, mitä oli tekeillä. Tuijotin uloskäyntiä, pohdiskellen, mitä oli oikein tekeillä. Minulla oli kyllä ajatus, mutta se kuulosti ihan hullulta. Katsokaas, kun meidän kaupungillamme on sellainen legenda. Kuulemma jokin asuu vanhalla sillalla maitotilan takana. Omat vanhempamme kertovat meille, että jos valvoisimme liian pitkään tai käyttäisimme huumausaineita, niin se jokin, joka asusti siellä, tulisi nappaamaan meidät. En ollut uskonut mihinkään näistä tarinoista tähän asti. Ai miksikö? Koska niiden havaintojen mukaan sillä olennolla oli ruusunsävyiset silmät. Ja jos tulisit sen puremaksi, niin muuttuisit itse sen kaltaiseksi.
No, en voinut antaa Violetin pitää hauskaa yksinään, joten menin sinne Davidin kanssa eräänä päivänä liikuntatunnin päätteeksi. Siinä vaiheessa, kun olimme saapuneet sillalle, niin aurinko oli jo laskenut vuorten taa. David katseli ympärilleen parkkeeratessamme. Niin tännekö sinä halusit? Jep, sanoin ympärilleni katsellen. Kyllä tämä oli se paikka. Meidän ei olisi pitänyt mennä. Meidän olisi pitänyt jäädä katsomaan sitä peliä. Pyörittelin silmiäni. Hän puhui aina vain ja ainoastaan koripallosta. Jos haluat lähteä, niin lähde. Aion olla täällä siihen asti, kunnes saan tietää, mitä Violetille tapahtui. David murahti ja käveli vähän kauemmas kuselle. Puhelimeni surahti ja huomasin viestin vanhemmiltani. Siinä kysyttiin, missä olet? Kirjastossa opiskelemassa. Tulen pian kotiin, vastasin heille. Sujautin puhelimeni takaisin taskuuni ja odotin. Silloin tajusin, että David oli kadonnut jonnekin. David? Kun mitään ei kuulunut, laskin auton ikkunan alas ja huusin, David! Astuin ulos hartioitani pidellen. Tunsin, kuinka lämpötila laski useammalla asteella. Ensimmäistä kertaa tunsin itseni hermostuneeksi. Niin kuin että olin tehnyt jotain väärin tullessani tänne. Ja sillä hetkellä jokin törmäsi autoon. Ha, siitä sait. Se oli David. Hän nauroi. Ei tuossa ole mitään hauskaa, totesin. Hän vaelsi silloin keskelle. Sitten hän muodosti käsistään kupin suunsa eteen ja huusi. Hei, jos täällä on jotain hirviöitä, niin tulkaa moikkaamaan. Tyttöystäväni haluaisi tavata teidät. Hänen äänensä kaikui metsässä. Yön hiljaisuuden tuijottaessa meitä takaisin. Minä melkein oletin, että jokin hyppäisi esiin ja nielaisisi hänet. Mutta mitään sellaista ei tapahtunut. No niin, ei täällä ole mitään. Tämä on ihan tylsä paikka. Hänen harteidensa takana huomasin jotain. Se oli tumma hahmo, joka oli asettunut kaiteelle. Hahmolla oli pitkä musta trenssitakki. Silloin huusin. David tönäisi minut takaisin kohti autoa ja näytti hahmolle keskaria. Hei friikki, mikäs sun ongelma on? Hahmo vain tuijotti meitä. Se oli niin laiha kuin jokin olento, joka ei ollut syönyt vuosikymmeniin. Hei, puhun sinulle. Jokin pyyhkäisi ohitseni ja nappasi kädestäni kiinni. Sitten se tönäisi minut ajoneuvoa vasten. Se oli pitkä hahmo, jolla oli terävät korvat. Sen vaatetus oli samanlainen kuin ensimmäisellä. Sen silmät eivät olleet samanlaiset kuin Violetilla. Nämä silmät olivat kylmät, eivätkä ne olleet kauniit. Sinun ei pitäisi olla täällä, se sihisi. David, huudahdin ja katselin ympärilleni. Hän oli poissa. David! Vastauksena kuulin tuskaisia huutoja pimeydessä. Olin niin peloissani. Halusin vain päästä vapaaksi ja rynnätä kohti päätietä, mutta minua pideltiin paikoillani sillä luonnottoman kovalla otteella. En kyennyt hievahtamaankaan. Ajatukset Davidistä pyörivät mielessäni. Kuulin, kuinka hänen huutonsa kävi kovemmaksi. Olen niin pahoillani, David. Poliisit löysivät minut seuraavana päivänä vaeltelemasta maantien vieressä. He sanoivat minun olleen niin poissa tolaltani, etten ollut muistanut nimeäni. He veivät minut sairaalaan. Yrittivät lohduttaa minua. Edes vanhemmistani ei ollut minulle apua. Siitä on nyt 3 viikkoa ja koitan edelleen toipua kotonani. Tutkijat kertoivat minulle, että Davidin ruumista ei löytynyt mistään. Sitä tutkitaan kotoa karkaamisena, mutta itse pohdin, mahtoiko jokin sarjamurhaaja liittyä asiaan. Olin niin järkyttynyt, etten edes kyennyt reagoimaan saamiini uutisiin.
Tiedän vain sen, että legendat ovat totta. Siellä asuu hirveitä olentoja. Yksi niistä puri Violetia ja jokin toinen vei Davidin. Halusin vain varoittaa teitä. Jos satutte menemään sinne pimeän jälkeen, niin syyn pitää olla helkkarin hyvä. Ja mukana tulisi olla saakelinmoinen läjä pyhää vettä.